Odotettiin junaa. Kuulutus kertoi sen olevan puoli tuntia myöhässä. Viereni tuli mies, joka kysyi, kruuna vai klaali? Kruuna, vastasin. Mies heitti kolikon ilmaan, nappasi sen kiinni ja sitä katsomatta sanoi, kruuna tuli. Se tarkoittaa sitä, että mennään kahville. Hämmästyneesti hymyillen lähdin mukaan. Se kannatti. Kahvilan pöydässä läikähti. Muutakin kuin kahvi. Pöydästä noustessa jo vähän pussattiin.